Nyt on projekti tämmöisessä vaiheessa. Täällä on nyt kaikki muppatsi koteloja paassa kyyvissä. Vahvistettu ja nää erkkovahvistimet kylkiin näihin kumien varaan. Tonne tuli vähän kulmarautaa ja pientä vahvistelua. Ja vahvistimethan täällä katossa nyt. 3 kappaletta. Siinäkin oli oma värkkääminen. Tosiaan ledit tuli sinne sisälle noihin ja semmoista. Tää näkee vähän kaapelointia. Siihen meni semmonen 30 metriä 50 ja 10 meni ihan tarpeeksi kanssa. Että semmoista. Nyt täällä on tämmönen tuuninkiputkista. Takapuskurin kerkesin vaihtaa ja täällä on nyt spoilerkin kiinni jo täällä ja tuommoinen tuli. Oliko tää nyt Poulosta vai mistä? Ihan pikkasen oli ihan kapea, mutta tuohon ihan passaa mun mielestä. Ainakin on tuuninki. Tosiaan nyt pitäisi olla ihan lähiaikana sointikunnossa. Mutta katsotaan nyt miten tää onnistuu. Toivottavasti kaikki nyt pelittää. Eiköhän pian tuu videota vähän soittelustakin. Ei tässä enää monen tunnin hommaa.